hyvää iltapäivää vaan. Kaikki ovat palanneet vatsat täynnä ruokaa. Tämä on erittäin epäkiitollinen tehtävä yrittää pitää teitä hereillä, mutta toivottavasti se jotenkin onnistuu. Tosiaan niin mun taustahan on hyvin pitkälti tuolta hyvinvoinnin terveyden edistämisen ja kuntoutuksen ja erityisesti tämän kaatumisten ehkäisyn saralla on tehnyt työtä pitkään ennen tänne RAI-kuvioihin hyppäämistäni. Ja puhun sillä lailla ihan semmoisesta todella itseäni sydäntä lähellä olevasta asiasta tänään. Ja linkitän sen tuonne RAIhin sitten. Ja tästä taustalla tässä mun esityksessä, tai sanotaan, että tämä on ehkä semmoinen johdanto tuohon seuraavaan Tiina Lehtisen esitykseen sitten, että miten siellä käytännössä tätä kaatumisten ehkäisyä viedään eteenpäin ja minkälaista vähän yhteistyötä me ollaan tässä tehty, että saataisiin se RAI-tieto sinne oikeasti sinne käyttöön, sinne kun implementoidaan kaatumisten ehkäisyä ja tehdään sitä työtä siellä käytännössä. Niin semmoinen niin kuin johdantopuhe tämä mun esitykseni. Mä vähän heittelen asioita ja haastan ja kyseenalaistan. Täällä on tuonut monen näköistä. Mutta tässä, jos mun slaidit, näkyykin jotain sieltä. Suurin piirtein, mitä aion puhua, eli katsotaan vähän, että mitä sieltä RAIsta saadaan tietoa näistä kaatumisista ja niiden riskitekijöistä. Ja sitten mietitään, että kuinka sitä voitaisiin hyödyntää paremmin. Ja siinä kohtaa tullaan juuri siihen, että me ollaan vähän luotu semmoista uudenlaista työvälinettä sinne näiden kaatumisten vaaratekijöiden tunnistamiseksi sinne, mitä sitten RAIssa voidaan käyttää. Ja siinä sitten, kun tein tätä esitystä ja tehtiin vähän analyysiä, niin tuli tämmöinen eteen, että katsottiin vähän, että mitenkä sen kaatumiset sitten siellä meidän RAI-tiedossa näkyy. Ja vähän kyseenalaista, että no minkälaista työtä siellä sitten sen ehkäisyn eteen tehdään. Ihan hiukan näytän semmoista näyttöön perustuvaa materiaalia tuosta kaatumisten ehkäisystä, miten, että en siitä lähde sen syvempää enkä tässä ehdikään. Tosiaan Tiina kertoo sitten niitä käytännön asioita. Mutta jokaisen kaatumisesityksen johdantoslaidi on tämä, joka kertoo sen tosiaan, että joka kolmas 65 vuotta täyttänyt, joka toinen 80 vuotta täyttänyt henkilö kaatuu vuosittain. Ja tämä on ihan sellainen kansainvälinen luku, joka tutkimuksissa on havaittu, että se on noin. Mutta näin sen ei tarvitsisi olla. Tämä on sanotaan se, niin kuin, mitä nyt nähdään, mutta tästä olisi hyvä ja on mahdollista myöskin päästä vähän pienempiin lukuihin. Ihan nopeasti tuohon tuollaisen, en lähde sen enempää avaamaan näitä kaatumisten vaaratekijöistä, niitä on paljon. Ja kuten hyvin tiedätte, ja sitten kun ne vaikuttaa vielä toinen toisiinsa ja ristiin ja rastiin, niin se on aikamoinen soppa, mitä pitää lähteä siellä käytännössä sitten purkamaan ja miettimään, että mistä päästä se nykästään, että saadaan se homma käyntiin ja tosiaan vähennettyä niitä kaatumisia. Ja sitten siellä on vielä noi, mitkä vaikuttaa siihen kaatumisiin, niin on tosiaan se, että miten siellä kaadutaan, millaisessa ympäristössä ja sitten vielä nuo ympäristötekijät sinänsä, että se on vähän jaoteltu. Tämän kuvion on napannut tuolta kaatumista ja kaatumisvammojen ehkäisyn fysioterapiasuosituksesta. Mutta tämä olisi se, niin kuin se ydinviesti, mitä haluaisin koko ajan sanoa, että kaatumisia voidaan tehokkaalla ehkäisyllä vähentää jopa tuon 50%, ja se on ihan tutkittua tietoa. Mutta se, että miten se siellä käytännössä sitten tehdään, nämä luvut perustuu sellaisiin tutkimusympäristöihin, tutkimusinterventioihin, jotka tiedätte on hyvin kontrolloituja ja hyvin suunniteltuja ja menee niin kuin Strömsössä, mutta kun tämä tavallinen elämä ei aina mene niin. Mutta että miten me päästäisiin tähän, on sitten se, mikä pitäisi ratkaista. Mutta tosiaan se on mahdollista kuitenkin. No mä nappasin tuosta RAI-AATU-indikaattoreista, että miltä siellä nyt tässä viimeisessä RAI-arvioinnissa, eli tämän vuoden alkuvuoden arvioissa, niin näyttää tuolla eri palvelutyypeissä. Ja tosiaan kun katsotaan pitkäaikaishoitoa LTC-puolen käyttäjiä, niin siellä on tuommoista 20, jopa melkein 30% on näitä. Siellähän on tämä muuttuja, että mikä tahansa tapaturma. No, haluan vähän ehkä nostaa tässä sitä, että meneekö teillä niitä kaatumisia tänne? Vai tuleeko ne tänne? Koska
sitten nämä luvut on aika pieniä. Voitte miettiä siellä tykönänne, että mihin te kirjaatte. Uusien murtumia on aika vähän, kun tämä, mitä tässä on käytetty, niin se on tuo 30 vuoden kauden aikana, niin se nyt on aika todennäköisestä. Mutta täällä vähän nämä on aika semmoisia mielenkiintoisia. Me palataan tähän. No sitten tuolla HC-käyttäjien puolella, siellä on aikajaksona 90 vuorokautta ja silloin tulee vähän isommat prosentit tänne, että kuinka paljon niitä, kuinka prosenttia niitä kaatumisia siellä on. Ja tuolla tapaturmissa on sitten vähän vähemmän. Et näitä kannattaa vähän miettiä ja katella, ja miten nämä menee täällä. Täällä on aika tasaisesti kuitenkin kaikissa näissä eri palvelutyypeissäkin näitä kaatumisia. Eli tämä on se tieto, mikä on saatavissa. Te tiedätte paljon, kun teillä on kaatumisia, jos te olette ne oikein sinne kirjannut. Ja sitä mä tässä, tämä ei ole nyt ihan mun visualisointi oikein onnistunut, mutta ei se mitään. Eli juuri näitä vähän pieniä lukuja, niin täällä mä vähän kyseenalaistan, että kuinka paljon siellä on asiakkaita, jotka ei laikkaan enää liiku. Eli siitä voi johtua, että kaatumisia ei sitten tapahdu. Mutta sitten niin kuin tässä oli aikaisemminkin puhuttu näistä, että no, onko sitten kuitenkaan, kun se vuoteessa elävien osuus ei ole mikään iso, niin onko tämä kuitenkaan siellä takana? No sitten mä haluan haastaa sitä vähän, että kirjataanko nämä kaikki kaatumiset. Voitteko te hyvällä omalla tunnolla sanoa, että ne tulee kirjattua kaikki? Muistetaanko ne kaikki? Muistaako se ihminen itse ne kaikki? Ja vielä sitten, että tehdäänkö tätä liikkumisen rajoittamista kaatumisten ehkäisyn nimissä, joka ei sitä toki saisi, tai kaatumisten ehkäisy ei ole liikkumisen rajoittamista, että sillä on päinvastoin tutkimuksissakin todettu päinvastaisia vaikutuksia. Eli näillä mä haluan haastaa sitä, kun te näette sen oman lukunne, paljon teillä on kaatumisia, niin mietitte, onko tämä luku ihan oikein ja mistä se mahdollisesti on peräisin, jos se on hyvin pieni, että ette ole vaan tuudittaudu siihen, että no onpas meillä vähän kaatumisia, mutta onko se ihan oikein. Se on hienoa sitten, jos voitte puhtaalla omalla tunnolla sanoa, että hei, meillä on oikeasti asia näin. Ops, nyt mentiin vähän liian nopeasti. No sitten tuolta laatuindikaattoreiden puolelta löytyy myös paljon näitä vaaratekijöitä. Niistä näitä nyt en sen enempää lähde tässä luettelemaan eikä katsomaan, mitä nämä prosentit täällä on. Mutta että sieltä on sitä tietoa saatavissa. Tässä otin nyt vaan LTC:stä tämmöisen tulosteen tuolta RAI-tietokannasta, mutta löytyy myös HC:n puolelta ihan samalla tavalla. Ja eli tosiaan niin tietoa löytyy. Minkälaisia meillä on ne asiakkaat, minkälaisia vaaratekijöitä niin siellä on. Mutta tämä on sitä teidän yksikkötason tietoa ja organisaatiotason tietoa. Että nähdään sitä, että hei, meillä on näin ja näin paljon, niin mitä pitäisi sitten tehdä. Sitten siellä on ne, kun mennään siihen yksilön arviointitietoon, niin mitä sillä meidän asiakkaalla tai asukkaalla on. Niin sieltä saadaan näitä käpsejä ja räpsejä sieltä. Siellä on, ne nousee ja ne on ihan hyviä käyttää, jos niitä käytetään. Mutta vähän liian usein, kun kysyy, että no käytättekö te näitä, niin no ei käytetä. Kuinka moni on katsonut kaatumiskäpsin tai räpsin joskus? Eli ei käytetä. Niin, tätä mä vähän pelkäsin. Nousi siellä käsiä, mutta mä olisin halunnut, että sieltä olisi noussut niin kuin 75%. En jää näihinkään sen enempää. Tässä oli tosiaan noi, sitten mitkä tuolla LTC-räpsissä on, niin mitä siihen kuuluu. Eli myöskin tämä räpsi noustaa muutamia näitä vaaratekijöitä sinne, mistä se sitten nousee. Mutta tämä on aika suppea kuitenkin. Ja tämä johtaa, mä johdattelen tällä siihen, miksi ollaan kehitelty tuota työvälinettä, mitä tuun tuossa kohta esittelemään. Ja tosiaan, niin tämä oli se mun kysymys, käytetäänkö tietoa? Eli tiedättekö te vai heitättekö te noppaa, että no, tällä ihmisellä on paljon vaaratekijöitä vai tai meidän asukkaissa on paljon tai vähän. Että onko se oikeasti käytössä? Tämän te tiedätte. No miten sitten tätä tietoa voitaisiin paremmin hyödyntää? Ihan sitä arviointia ja arviointitietoa voitaisiin hyödyntää paremmin tämän kaatumisten ehkäisemiseksi. Ja tämä mietintä lähti liikkeelle tuossa vuonna X 2000,
14, kiitos Tiina. Siitä on jo monta vuotta aikaa. Lahdessa haluttiin lähteä implementoimaan kaatumisten ehkäisyä sinne käytäntöihin ja otettiin se tuloskorttiin. Tiina kertoo tästä enemmän. Mutta siinä yhteydessä, kun me tehtiin tätä implementointia, mä en kerro tästäkään sen enempää nyt tässä kohtaa, mutta kuitenkin siellä yhteydessä tuli ajatus siitä, kun mietittiin, että miten sitä kaatumisvaaraa arvioidaan. Et kunhan näitähän on monenlaisia mittareita siihen ja työvälineitä siihen, mutta ei haluttu ottaa mitään ylimääräistä. Ja sitten ruvettiin miettimään, että hei, miten sitä, kun tehdään ne kuitenkin ne raja-arvioinnit, että miten me sitä käytettäisiin hyödyksi, ettei siellä taas sillä hoitajalla ole uutta blankettia ja uutta kaavaketta, taas arvioidaan moneen kertaan, eri kertaan samat asiat. Ja sitten myöskin siellä oli tausta-ajatuksena, että miten saadaan vähän laajemmin sitä tietoa niistä vaaratekijöistä, kun pelkästään käpsit ja räpsit antaa. Ja tämä polku johti sitten sellaiseen pieneen tutkimustyöhön, jota mä tein ja katselin, että mistä voitaisiin saada tämmöinen niin kuin kytkös tähän raihin tämmöisiin johonkin mittariin, koska mittareitahan ei ole mitenkään järkevää taas luoda 50 000 uudestaan ja haluttiin, että siellä on jotakin taustalla. Ja sitten löytyi tämmöinen Kanadassa tehty Scott Foley Screen, jota oli myös jo pikkasen tutkittu niin kuin vasten ja niin kuin tämmöistä katsottu niitä samoja asioita, että miten se matsaa rain kanssa. Ja otettiin tämä sitten tähän kehitystyöhön pohjaksi, koska nämä riskitekijät, jotka tähän mittari oli valittu, niin oli myöskin valittu ihan tämmöisen tutkimuksen perustein. Ja tämän sitten, nyt käyn tosi nopeasti, mutta tämä tulee sitten teille mahdollisesti, tai tuleekin käyttöön, niin saatte sitten tutustua tähän aikaisemmin, mutta tarkemmin. Mutta tuon tosiaan tuon Scott Falsky Screenin perusteella me sitten luotiin tuonne Lahteen pilottikäyttöön tällainen lista riskitekijöistä, jotka laitettiin sinne mikä osio se on? Mukautettu raportti. Mä en ikinä muista sitä. Eli nämä nostetaan sinne sillä lailla, että kun hoitaja tekee raja-arvioinnin, niin sitten se mukautettu raportti nostaa nämä asiat sieltä, jos niistä sillä asiakkaalla nousee, että siellä on jotakin ongelmaa. Ja täällä on hyvin pitkä lista näitä ihan keskeisimpiä asioita. Siellä on lääkkeet, siellä on pidätyskyky, siellä on muisti, siellä on apuvälineitä. Ja tämä on tehty tosiaan sekä HC- että LTC-välineille. Tuo Scott Falsky Screen oli tehty LTC-käyttöön, mutta sitten me haluttiin tuonne kotihoidon puolelle myöskin omansa, koska pikkusen riskitekijöissä on vaihtelua. Aika pitkälti ne on samat, mutta sitten taas tehtiin vähän tutkimustyötä, että mitkä olisi ne kaikkein keskeisimmät sitten siellä kotihoidon puolella. Ja tätä on nyt tuolla sitten Lahdessa pilotoitu ja kokeiltu, ja me on Tiinan kanssa tätä vähän niin kuin tehty semmoisia sykleissä, että kun on tullut kokemuksia, että tämä ei toimi, tämä toimii, niin sitten muokattu sen kokemuksen perusteella. Ja nyt tämä alkaisi olla sellaisessa vaiheessa, että me oltaisiin sitä mieltä, että tämä voisi antaa vähän laajempaankin käyttöön. Tämä vaatii hieman vielä tutkimustyötä, että onko nämä oikeasti sellaisia tekijöitä, ja mä jotain nyt näytän teille siitä, mitä me ollaan vähän katsottu tätä, että ollaanko tänne nyt valittu ne oikeat kaatumisvaaraa osoittavat tekijät. No täällä se mulla se oli se mukautettu raportti. Mutta tämän välineen käyttö, tämä ei ole mikään mittari, tämä ei anna tulosta, tämä ei anna sitä, että onko sillä henkilöllä kaatumisriski ja kuinka suuri se on, ja me ei haluttu sen takia tehdä sitä, koska tiedätte varsin hyvin itsekin, että ne, ketkä palveluiden piirissä ovat, niin niillä on. Ja kun me tutkittiin tätä mittaria vähän sillä kannalla, niin me nähtiin, että yli 90%, se taisi olla yli 95%, oli niin sanottu korkea kaatumisvaara. Eli sitä ei tarvitse niin kuin miettiä. Näillä kaikilla, keiden kanssa me toimitaan, niin on se korkea kaatumisvaara, mutta tärkeä on perata sieltä ne, mitkä on ne riskitekijät, vaaratekijät, mitkä sitä kaatumisvaaraa nostaa ja sitten sitä kautta, mitä niille asioille pitää ja voidaan tehdä. Mutta tosiaan käytännössä näin, että tämä hoitaja tarkastaa tämän raportin sieltä mukautetuista raporteista ja tekee suunnitelman toimenpiteistä. Ja sitten tämä antaa tämä väline hieman mahdollisia, tuolla näitte, täällä oli näitä punaisia ja keltaisia, nyt mennään väärään suuntaan,
Niin tänne on rakennettu niin, että täällä tavallaan auttaa, että nämä on sellaisia vielä niin kuin oikein tosi punaisella, että kun nämä hälyttää, niin silloin on kiire tehdä niille asioille jotakin. Ja sitten nämä keltaiset on sellaisia, että kun kaikkea ei voi tehdä yhtä aikaa, niin kuin tiedätte hyvin. Et lähdetään näistä, mitkä on täällä niin kuin merkattu tällä punaisella, mitkä on niitä todella sitä riskiä nostavia. Aloitellaan niitä, eli se antaa niitä työvälineitä siihen kaatumisen ehkäisen priorisointiin. Ja sitten kun tämä nousee aina joka kerta, kun se arviointi tehdään puolivuosittain uudestaan tai jollain sillä välillä, niin tämähän aina toistuu. Se tulee automaattisesti sieltä. Ja päästään seuraamaan, että onko sillä ehkäisytoiminnalla, mitä ollaan tehty toivottavasti, niin saatu aikaan muutoksia niihin vaaratekijöihin. Tai onko niissä muuten tapahtunut jostain muusta syystä muutoksia, eli onko sairaus tullut mukaan kuvaan tai terveydentilassa jotain sellaista, mikä sitten vaikuttaa. Taas lisäävästi tai vähentävästi. No, tämän mä jo sanoinkin, että tosiaan niin tämä ei ole sinänsä se, että katsotaan, että kelle tarvitsee tehdä jotain ja kelle ei tarvitse jotain tehdä, vaan lähtökohtaisesti kaikille pitää tehdä jotain, mutta tämä kertoo tarkemmin, mistä lähdetään liikkeelle, mitä pitäisi tehdä. No, sitten sitä pientä tutkimusta, mitä tässä nyt on tehty tämän välineen kanssa, niin katsottiin vähän sitä, että jos näillä aineistossa, tässä on nyt koko Suomen aineisto, tämä on kummallinen, kun tämä leikkaa osan pois aina tämä näyttö, mutta ei se mitään, pärjätään näillä, hämmästelen vaan täällä. Niin, siis joo, tässä on nyt tämän HC-aineisto esimerkkinä, mutta katsottiin tätä myöskin tuossa pitkäaikaishoidon LTC-aineistossa, mutta niissä ei ollut kauheasti eroja, niin näytän sen takia vaan tämän toisen. Niin me katsottiin täältä 2015 ykkösaineistoista, että kun niillä ihmisillä, keillä oli täällä, tai miten nämä oli näitä vaaratekijöitä, mitä tuossa tuon välineen listassa on, ja sitten oliko he kaatuneet niissä seuraavissa, eli vähän tämmöistä prospektiivista asetelmaa haettiin. Eli tämä on kaatumistutkimuksessa sellainen, että aina varmempi on se, että jos joku vaaratekijä niin kuin osoittaa, että katsotaan siitä eteenpäin, että tuleeko niitä kaatumisia. Ja nyt meillä oli mahdollisuus tavallaan käyttää tätä aineistoa sillä lailla. Niin tosiaan katsottiin sitten, että kuinka paljon niillä, joilla ei ollut kaatumisia siinä kahdessa seuraavassa aineistossa, tai sitten oli yksi tai useampi kaatuminen, niin kuinka paljon niistä, kenellä oli näitä vaaratekijöitä silloin ennen sitä kaatumista. Niin täältä voidaan nähdä, että tässä listassa ei kaatumista, niin siellä oli vähemmän näitä vaaratekijöitä näillä henkilöillä kuin sitten taas niillä, joilla oli se kaatuminen. Ja tämä P-arvo kertoo sitä, että vaikka nämä muutokset on aika pieni tai ero on aika pieni, niin ne on kuitenkin merkitseviä. Eli tämä meidän, sanotaan tämä väline, osoittaa ihan hyvin niitä, keillä sitten oikeasti on niitä riskejä. Mutta kuten niin kuin näette, niin myös niillä, joilla ei ole kaatumisia, niin on näitä riskitekijöitä. Ja silloin se ei tarkoita sitä, että heitäkään niin kuin ei saa täysin unohtaa kokonaan, vaan kaikille pitää ehkäistä sitä kaatumista. Tämä nyt on katsottu vaan vuoden eteenpäin, mutta se voi tulla joskus muulloinkin, tai niin kuin vasta sitten viiveellä, että jos se vaaratekijä on aktivoitunut. Käykö tämä järkeen? Joku ainakin nyökkää. Mä tiedän, että te tykkäät taulukossa, mutta jotain on pakko näyttää. Okei, sitten sen sanon vielä tästä, eli nyt tässä on pikkusen tarkoitus jatkaa tätä analyysiä ton välineen kanssa ja katsoa vähän vielä tarkempaan tämmöisillä riskisuhdeanalyyseillä sitten näitä vaaratekijöitä, että mikä se niiden ennustearvo oikeasti on, mutta se ei siihen käytännön käyttämiseen oikeastaan vaikuta tämän välineen, että sitä voi ihan hyvin käyttää, mutta me halutaan sitä vielä vähän tutkia tarkemmin, joten tästä mennään vähän eteenpäin, mutta ne sitten tulee ja julkaistaan mahdollisesti myöhemmin. Mutta tässä nyt sitten, kun pyöriteltiin vähän noita lukuja, niin tuli tämmöinen ajatus katsoa, että miltä se näyttää, että kun tuossa näitte, että siellä oli, tai no mä palaan takaisin, eli meillä tuli ajatus, että mitenköhän sitä tehdään, sitä kaatumisten ehkäisytyötä, ja näkyykö se RAI-aineistossa, eli RAI-tiedolla, voidaanko me kaivaa sieltä esiin jotakin viitteitä siitä, että
onko sitä kaatumista ehkäisytyötä tehty tai miltä se näyttää, se että vähentyykö tai lisääntyykö. Ja se lähti oikeastaan tästä taulukosta. Kun me katsottiin noita äsken kerroin, että me katsottiin se 2015 kakkosaineisto ja sitten siitä ne seuraavat. Ja me katsottiin täältä, huomattiin, että nämä ei hirveästi tässä ajan saatossa nämä luvut, kellä on niitä kaatumisia, niin ne ei muutu. Että niin kuin näette täällä keltaisilla riveillä, nämä on aika samanlaisia. No eihän tämä kerro oikeastaan meille mitään. Ja sen takia, kun keskiarvo kasaa niin paljon, niin sieltä ei niin kuin oikein hirveästi irti saa. Ajateltiin, että kuitenkin pitäisi jotenkin saada tietää, että mitä siellä niin kuin yksikkötasolla tapahtuu. Että onko se tosiaan näin, että se vaan pysyy samana. Kun tämähän on tavallaan, niin kuin, tässä pitäisi tapahtua mielellään jotakin ja mielellään sitä menemistä niin kuin parempaan päin, eli vähempään kaantumisiin. Niin sitten tehtiin tämmöinen pieni kokeilu, tämmöinen analyysi tähän. Ja katsottiin, että otettiin tästä aineistosta tämmöistä kaksi pidemmän ajan aineistoa, eli kaksi kahden vuoden aineistoa. Eli lähdettiin taaksepäin ja otettiin ensin 2 vuotta ja sitten seuraavat 2 vuotta. Ja verrattiin niitä, että miten siellä nämä laatuindikaattoreiden arvot on muuttuneet. Ja miten me voidaan katsoa, että missä yksiköissä ja kuinka paljon ne on muuttunut. Ja sieltä sitten tosiaan löydettiin sellaista, eli haluttiin katsoa, että missä olisi parantunut asiat ja missä olisi huonontunut asiat mahdollisesti. Ja me otettiin tämmöinen 2% niin kuin raja siihen, että se voidaan sanoa, että siellä ei nyt sitten juuri ole tapahtunut mitään, jos se heiluu siinä 2% välillä. Mutta sitten tämä tulos tosiaan, tässä on nyt LTC, eli yksiköt, jossa tämä laatuindikaattori oli huonontunut vähintään 2 yksikköä, niin niitä oli 36% näistä yksiköistä. Ja melkein saman verran, joissa se oli parantunut. Eli siellä kaatumiset oli, hetkinen, niin laatu oli parantunut. Ja sitten tässä kun nähdään, että kuinka paljon se oli, eli täällä jopa melkein 30% oli se heilahtelu sinne huonontumiseen päin, ja täällä taas 30% sinne ylöspäin. Eli tästä nähdään, että osassa yksiköissä kaatumiset, että tuo keskiarvo ei todella kerro mitään tästä vaihtelusta. Että siellä on yksiköitä, jossa se tilanne menee todella paljon huonompaan päin, ja sitten taas toisessa yksiköissä, jossa menee paljon parempaan päin. Tietysti tähän voi olla monenlaisia syitä ja taustalla esimerkiksi asiakasrakenteen muutos, mutta kyllä minä jossain määrin mietin sitä, tai jätän teidätkin miettimään sitä, että hei, miten teillä on mennyt, jotta lähdette miettimään taaksepäin tai katsotte aineistoja, että mitä meillä on tapahtunut meidän kaatumisluvuissa tai indikaattoriluvuissa, että mitä ne näyttää ja mitä meillä tehdään. Että tämä vähän herättämään. Että, ja myöskin sitä, että jossain paikoissa tehdään hyvää työtä ja saadaan mahdollisesti sillä hyvällä työllä vähenemään niitä kaatumisia. No tämä HC-analyysi ihan samalla tavalla niin näyttää suurin piirtein, eli siellä vähän enemmän oli näitä 40%, jossa se oli parantunut se laatuindikaattori, ja sitten taas no, lähes 40 tuokin sitten, missä oli huonontunut. Ja tuo vaihtelu vähän vielä suurempaa siellä. Mutta sinänsä mielenkiintoista tosiaan, että hyvin paljon on eroja. Ja tästä analyysistä oli poistettu sitä semmoista luotettavuutta, haluttiin parantaa. Eli siellä on hyvin pienet arvot, pienet ne yksiköt, joissa oli alle 20 arviointia, niin ne on otettu pois. Että sen takia tämä vahvistuu, tämä luku, että tämä on oikein, ettei siellä ole sitä ihan semmoista sälää siellä, joka ei välttämättä sitten analyysissä kerro yhtään mitään. Mutta mä jätän teidät tällä miettimään sitä, että mitä meillä tehdään, mitä te teette ja miltä teidän omat näyttää. Oletteko te mennyt parempaan tai huonompaan päin ja mitä sitten pitäisikään tehdä. No ihan nopeasti vielä tähän loppuun, 2 minuuttia, minuutti, tämä menee nopeasti. Eli tätä vähän, että miten tätä kaatumista ehkäisyä. Mä haluan painottaa näitä toimintamalleja ja Tiina varmasti mainitsee myöskin ikinä, että meillä on olemassa niin kansainvälisesti kuin sitten Suomeenkin tuotu tämmöisiä valmiita toimintamalleja, joiden pohjalle sitä kaatumisten ehkäisyä voitte sieltä ihan toimintakäytäntöjä lähteä kehittämään. Ei tarvitse keksiä tätä pyörää uudestaan, vaan voi ottaa sen käyttöön
se sitten, miten te sen omassa organisaatiossa teette, niin se vähän vaatii sellaista toimintaa, mitä tuo Tiina kohta tuossa kertoo. Meillä on myös materiaalia, on näyttöön perustuvia oppaita kaatumisten ehkäisyn toteutukseen, eli sitä ihan ei tarvitse miettiä sitä, että mitäs mä nyt tekisin. Ottaa oppaan käteen ja katsoa, mitä siellä sanotaan. Myös RAI käsikirjasta, jos te olette tottunut katsomaan siellä, siellä on ihan validia relevanttia tietoa paljon kaatumisten ehkäisyyn ja sen toteutukseen. Tässä on yksi esimerkki. Nyt kaivakaa se esiin ja käyttäkää sitä. Kaikki tieto on hyväksi. Ja en voi olla tässä kohtaa mainostamatta kaatumista ja kaatumisvammojen ehkäisyyn fysioterapiasuositusta, joka on kovalla työllä ja tuskalla tässä päivitetty. Tulee tässä ihan muutamien viikkojen kuluessa julkaistaan, ja siellä on muun muassa justiin pitkäaikaishoito ja kotihoidon asiakkaiden kannalta paljon asiaa, että miten ja minkälainen ehkäisy näyttöön perustuvasti on tehokkaita. En lähde tässä lukemaan niitä läpi. Ja mä haluan tähän voin lopettaa oikeastaan, että se kaatumisten ehkäisy ei ole mitään rakettitiedettä, mutta se vaatii semmoista moniammatillista yhteistoimintaa, systemaattisuutta ja jatkuvaa toimintatapaa. Sitä ei ratkaista kerralla, vaan sitä, se pitää ottaa ihan jatkuvaksi toimintakäytännöksi. Kiitos. Kiitos Satu, mutta jos otetaan tuon Tiinan esitys ja sitten keskustellaan, että jos teillä on kysymyksiä, niin malttakaa vielä vähän aikaa, että katsotaan ensin tämä käytännöstä tämä toimintamalli, miten tämä kaatumisen ehkäisy toteutuu. Ja Tiina Lehtinen Päijät-Hämeen hyvinvointiyhtymästä tulee kertomaan, ja Tiina on tämmöinen monitoiminainen ikääntyneiden palveluissa, kuntoutuksessa ja asiakasohjaussiirissä. Itsehän kuvaa itseänsä RAI-Tiinaksi. Ole hyvä.